että kysymys siitä, että onko Venäjä imperialistinen, niin se ei ole mikään ihan vähäpätöinen niin ajatus kommunistille, koska asia on muodostunut monin paikoin jakolinjaksi sen suhteen, kuinka esimerkiksi Ukrainassa käytävä sotaan niin suhtauduta. Tämä ei ole välttämättä mikään järkevää niin jakolinja, mutta asiasta enemmän tuossa esityksen lopussa. Sitä pitää ymmärtää, että arkisessa kielenkäytössä imperialismia käytetään synonyymina käytökselle, jota niin leimaa alueiden valtaaminen ja toisten kansojen alistaminen valloittajien haltuun. Ja se myöskin yleisesti liitetään tämmöiseen eurooppalaiseen siirtomaavaltaan, joka on tiettävästi jo loppu.
Kyllä. Kuitenkin sitten, tota, niin, jos otetaan vähän maltillisempi vasemmistolainen versio, niin länsi on imperialistinen tai osana on imperialistisia valtioita. Ja, mutta lännen rooli ei kuitenkaan ollut syynä Venäjän imperialistisille hyökkäyksille. Ja tämä, josta venäläinen imperialismi on pahempaa imperialismia, jota otettiin vastaan, on sitten tämmöinen niin maltillisempi vasemmistolainen tunnita asiasta. No, sitten voidaan tehdä tietysti tämmöinen tulkinto, että jos sekä Venäjä että länsi ovat molemmat imperialistisia, niin silloin Ukrainan sota on nähtävä imperialistisen suurvaltojen välisenä sotana. Ja tämähän kuuluu niin tavallaan olennaisena osana itse asiassa imperialista rakennetta, jos sitä katsotaan sen Leninin teorioiden valossa. Eikä tuota, Leninin imperialistinen teoria kertoo imperiumin kilpailun resursseista ja markkinoista johtavan lopulta vääjäämättävästi imperiumin välisiin sotiin. Ja tässä kontekstissa Ukrainan sota on helppo nähdä tilanteena, jossa kaksi kilpailevaa imperiumia on ajautunut sotaan resursseista ja markkinoista. Ja tämä on minun mielestäni yksi kaikkein merkitsevin määritelmä, joka on se, mikä me yritetään olla puolueelle ja tulkinnan suhteen, mutta tämä on minun näkemykseni, mikä on aina järkevä lopuus, varsinkin kun kuuntelit tämän loppuesityksen läpi. No, sitten täytyy muistaa, että todellisuudessa Ukrainan sota on päällekkäin, niin kuin kaikki sodat on, niin ne on hyvin monimutkaisia juttuja, eli Ukrainan sota on päällekkäin myöskin monia muita sotia. Eli vaikka meillä on tämä imperialistinen sota, niin lisäksi voi myöskin väittää, että tämä sota on niin tämmöinen, että siellä on eri merkityksiä eri osille tässä sodassa käypi. Eli kansantasavallassa voi olla yhtä aikaa niin sisällissota ja vapaussota. Erilaisilla russovapeilla voi olla jonkinlainen pyhä sota pahuutta vastaan. Eli Ukrainassa voi olla kansallinen puolustussota. Venäjän perspektiivistä se on sota, jolla se turvaa tämmöistä kansallista turvallisuutta laajenevaa NATOa vastaan. Ja niin, tota, niin poispäin. Ja lännellisessä saattaa olla sota, jossa Venäjän imperialistiset ambitiot on pysäytettävä ja niin poispäin. Sillä sodalla on riippuu siitä, että keneltä sä oikein niin kysytään vähän millä tasolla sitä sotaa käymään ja niin poispäin. Se voi olla, se porukalla eri syytä sotia, sitä itse sotaa. Mutta se ei kuitenkaan muuta sitä tosiseikkaa, että se imperialistinen sota on tässä suuri määrittävä tekijä. Ja se on se kaikkein laajemman tason kysymys, mistä tässä on. Venäjällähän se ei ole sota vieläkään, eikö se ole? Ei se ole Ukrainalle. Mutta eikö ne sen sotilaallisen erikoisoperaatio? Ei se ole sotilaallinen erikoisoperaatio, mutta ei Ukrainakaan julistanut sotaa vielä. Eikö? Ei. Aijaa, niin just. Sota julistanut tarkoittaa sitä, että kaupankäynnin täytyy loppua kokonaan ja tämän kapitalismin aikana sotiminen on erikoista. Okei, ei siellä mitään sotaa ole. No, sitten täytyy muistaa, niin, jos niitä tulee kannattaa niin tämmöistä, niin mikä sitten niin Leninin teorian mukaan, niin Leninin mukaan työväenluokan ei missään olosuhteessa tule tukea imperialistien välisiä sotia. Ei edes sota, jonka osapuolella oma porvarillinen valtio on. Ja tämä aatteellisen komennon alle ei jää paljon mahdollisuuksia lännen, mutta ei myöskään Venäjän ymmärtämiselle tai tukemiselle. No, tämän johdosta on sitten selvää, että voidaanko se jatkaa tukea Venäjälle, vaikka vain siltä pohjalta, että se on Yhdysvaltojen vastusta ja on kommunistin pystyttävä perustelemaan itselle aatteellisesti se, ettei Venäjä ole teoreettisesti tarkasteltu tuohon imperialistinen valtio. Lapseltiin muuta tästä perustelusta, joka on kuultu valittava usein myöskin nettikeskustelusta, jopa niin suomalaisten kommunistienkin taholta olen kuullut tämän huutavan otteeseen, että koska USA on imperialistinen ja se on Venäjän vastaan, on Venäjä oltava imperialismin uhri tai sen vastainen valtio, eikä se ei ole imperialisti. Ja tämähän on suurin piirtein yhtä loogista kuin... Niin, vaan se... olla USA-laisen imperialismin tai lännen imperialismin uhriksi tai joutua, mutta siis ei se tarkoita sitä, että se olisi sitten imperialismin. Ihan sama kuin, niin kuin tämä ajatus, mitä lehdissä tarjotaan, että länsi taistelee Venäjän imperialismia vastaan. Sehän on oikein, mutta jätetään kertomatta, miksi se taistelee. Mm. Sen takia, että se itse voisi niin kuin valottaa ja hankkia lähetyksiä. Voiko sitä ajatella niin, että
että tuommoiset isot valtiot, niillä on mahdollisuus olla imperio. Ja ne on niin kuin eri tilanteissa niin niiden intressi, että ne on niin kuin erillisiä tapahtumia. Että onko Venäjän nyt nämä intressit täällä Ukrainassa ensisijassa imperialistisia vai niin kuin kansallisia. Että voihan se olla, että se on jossain muualla imperialistisia. Se riippuu sitä, mikä sä hyväksyt kansalliseksi niin tavallaan, koska täytyy muistuttaa, että jos mennään katsomaan, miten imperialistinen järjestelmä toimii, niin mikäli imperialistit ovat kaikkialla kansallisen, niin kuin tavallaan, kun sanoo, että kaikkia imperialistisia valtioita johtaa tietty kapitalistinen eliitti, ja se kansallinen etu ja tämä eliitin etu ei ole joka tapauksessa niin kuin tavallaan koskaan yhtenevä. Yksi perustelu oli just ne semmoiset jotkut ydinkärjet, mitkä kerkeis sinne nopeammin, että silloin länsi saisi semmoisen niin pyssyohimolle. Siis kaikenlaisia perusteluja on. Tämmöisiä jos ottaa huomioon, niin silloin voi ajatella, että se ei ole pelkästään imperialistinen intressi siinä mielessä. Tästä mennään eteenpäin. Joo. No, niin kuin tuossa Jukka tuossa sanoikin, se tuo äskeinen perustelu on yhtä hyvää kuin se, että, niin, että jos joku tunnettu kiusaaja lyöpi toista tyyppiä, niin tekee päätelmä siitä, että se, jota on lyöty just äsken, ei missä on tullut kiusaamisen vastaaja tai ei ole ainakaan itse kiusaaja. Mutta todennäköisesti tämä ei pidä paikkansa, vaan niin, se tyyppi voi olla myöskin niin suuri kiusaaja kaikille näille. Ne. Ja sitten kaikki, jotka on käynyt lastentarhaa tai jotain, niin tietää, että voi olla myös tunnettu kiusaaja, joka härnää untoa, joka on tämmöinen lyhyt pinnanne. Ja lopulta, kun unto lyö sitä kiusaajaa, niin sitten voi olla, mutta sitten huudetaan tarhatätti paikalle. Kyllä, se on mahdollista, mutta täytyy muistaa tässä vaiheessa, että tämä kiusaamisetkin on vähän. On. Mutta täytyy muistaa, että tässä tapauksessa kiusaaja ei löydy sitä kiusaajaa, vaan se löydy kiusaajan kaveria. Niin, tämä oli suoraan löydy. Se on ainoa. No kuitenkin, että ainoa tapa, että tähän pystyy järkevästi suhtautumaan, niin on, että täytyy tarkistaa tämä Venäjän imperialistista olemusta niin leninististä teoriasta käsin. Ja myöskin ne, jotka ovat kannattaneet sitä näkemystä, että Venäjä ei ole imperialisti, ovat löytäneet Leninin teoriasta tulkintoja, jotka mahdollistavat nykyisen Venäjän sulkemisen imperialististen valtioiden ulkopuolelle. Ja tämä on niin kuin aika, tämä on huomannut, että ei kaikki, mä en nyt halua syystä kaikkia marxismin ja leninismin niin kuin kannattajia asiasta, mutta niin, tämä nyt on ollut yleisempää heidän keskuudessaan tämä Venäjän tämä niin, imperialistisuuden kieltäminen kuin niin, muunlaisten niin, kommunismin haarojen kannattajien keskuudessa. Ja sitten tämä tulkinta on tietysti hyvin yleinen täällä alikehitetyssä maailmassa, jossa Venäjän rooli nähdään koko tavalla erilaisena ja yleistikin ihan pelkästään niin maailmanpolitiikan niin roolituksen myötä. Niin siellä, niin, jos katsoo vaikka afrikkalaisten kommunistien näitä tulkintoja, niin todella hyvin helposti löydät sellaisen tulkinnan sieltä, että joka ne määrittelee, että juurikin tämän, että Venäjä ei ole syystä tai toista imperialistinen. Ja se johtuu, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että tämä valtioiden suhteet on erilaisia ja Venäjä ei ole varsinaisesti ollut imperialistinen toimija just Afrikan maihin suhteutettuna perinteisesti, niin Afrikan maita on helppo syrjättää Venäjän imperialistiset taipumukset tämän pohjalta. No, siis jos katsotaan Leninin perinteinen imperialismin määritelmä, niin tässä on ihan oma lausensa, mutta Lenin kirjoitti seuraavallisen määritelmän imperialismista. Jos olisi annettava mahdollisimman lyhyt määritelmä imperialismista, niin pitäisi sanoa, että imperialismi on kapitalismin monopolistinen vaihe. Imperialismi on kapitalismia sillä kehitysasteella, jolloin on muodostunut monopolien ja finanssipääoman herruus. Pääoman vienti on saanut huomattavan merkityksen. Kansainväliset trustit ovat aloittaneet maailman jakamisen ja maapallon koko alueen jakaminen suurimpien kapitalististen maiden kesken on päättynyt. Imperialismi on oleellista muutamien suurvaltojen kilpataistelun hegemoniasta, toisin sanoen pyrkimys maiden valtaukseen, ei siinä määrin suorastaan itseään varten kuin vastaajan heikentämiseksi ja sen hegemonian järkyttämiseksi. No, palauteltuna sen voi määritellä tällä tavalla. Eli imperialistisessa taloudessa on viisi keskeistä tunnusmerkkiä.
Ensimmäinen on, että tuotannon ja pääomien keskittyminen on edennyt niin pitkälle, että se on luonut monopolirakenteen, joka hallitsee taloudellista elämää. 2. Pankki ja teollisuuspääoma ovat sulautuneet yhteen ja muodostavat finanssitaloudesta voimassa saavan talousoligarkkien, eli harvavaltaisen tällaisen elitin. 3. Pääoman pieni merkitys korostuu tavaraviennin kustannuksella. Eli ympäristöinen valtio sijoittaa enemmän kuin sijoittaa ja niin rahastaa enemmän kuin mitä ne vie varsinaisesti tuotteita muihin maihin. Kapitalistien välillä on muodostunut kansainvälisiä monopolistisia liittoumia, jotka läänittävät maailman hyödyntämisalueekseen. Maapallo on maantieteellisesti jaettu suurimpien kapitalistivaltojen kesken. Tämä on Leninin nämä viisi tämmöistä ympäristöisen talouden kriteeriä, keskeistä tunnusmerkkiä. Ja nyt lähdetään sitten katsomaan, mitä ne on ne teoreettiset argumentit, miksi Venäjä ei olisi imperialistinen. Eli tämä on tästä varsinaisesta akateemisesta julkaisusta vuodelta 2019, eli ennen tätä Ukrainan sotaa vaadittu tämmöinen. Ja siinä kohtaa voi sanoa, että osa näistä, mitä tässä perusteluja on, niin ne on muuttunut tämän Ukrainan sodan myötä hieman oudoksi, mutta kuitenkin tässä on vain esimerkki siitä, että mä jätin tähän sen takia, että tämä kyseinen analyysi, joka analysoi Venäjästä talouden rakennetta ja näitä, niin sitten se lisäsi siihen kasaan sotilaspoliittisia ja poliittisia hommia, että se päätteli, että niin pohjalta Venäjä ei ole imperialistinen ja tämä Ukrainan sota on jonkun verran muuttanut, pystyy mitään argumentteja, mutta kuitenkin. Mutta että näette tietenkin sitä argumenttia vuonna 2019. No ensimmäinen juttu on, että Venäjän asema maailman monopolisessa talousjärjestelmässä on varsin heikko. Ja tämä eri tavalla pitää paikkansa. Eli venäläiset suuryritykset eivät ole merkittävässä roolissa maailman kapitalistisessa järjestelmässä. Eli vain 4 venäläistä suuryritystä mahtuu sodan tämmöisen kaikkein suurimman yrityksen, joka on tarkasteltuna niin sisäistä arvoa. Ja sitten 2000 globaali yrityksen joukossa venäläisten yritysten osuus on vain noin 32 000 merkittävimmistä globaalista yrityksistä. Ja näiden yritysten yhteenlaskettu vauraus on vain 1% tuosta maailman 2000 suurimmasta yrityksestä. Sitten katsotaan, että venäläinen työvoima on edelleen suhteellisen tuottamatonta, eli yksi työntekijä tuottaa vain noin 1/2 EU-alueen tästä keskiarvosta tehdastuotannossa tai tällaisessa. Ja vain 1/3 on Yhdysvaltain tai Saksan kaltaisten maiden tästä vastaavista lukumista. Ja tämä kertoo sitä, että se estää sitä kilpailemista tehokkaasti muiden kapitalististen maiden kanssa ja kuvaa myöskin sitä, että kuinka Venäjän nämä talouden rakenteet on tavallaan melko kehittymättömiä tämän työvoiman hyödyntämisen suhteen. Ja voi sanoa, että vain 1% koko maailman kokonaistuotannosta tapahtuu Venäjällä, eli se on maailman numero 15 vasta tuotannon suhteen. Jos tämä vertaa vaikka Kiina, joka tuottaa 20% kaikesta, mitä maailmassa tuotetaan, ja Yhdysvaltoihin, joka tuottaa 18% kaikesta, mitä maailmassa tuotetaan. Eli tämä kertoo sen, että Venäjän taloudellinen voima ei ole mikään erityisen tämmöinen vahva tuotannon osan. No, toinen on sitten se, että Venäjän talouden rakentettu sellaista, että Venäjä on lähinnä raaka-aineiden tuottaja, eli imperialistisen maiden kuuluisi olla raaka-aineiden kuluttajia, jotka tuottavat vientiin niitä korkean teknologian tuotteita. Ja tuotteiden viejänä Venäjä oli maailman mittakaavassa numero 17, ja tällä ei päästä mihinkään kärkikaartiin näiden tämmöisten erilaisten teollisuustuotteiden ja näiden valmiiden tuotteiden suhteen. Ja sillä tavalla Venäjän vienti vuoden 2017 esimerkiksi, niin se koostuu 58% öljystä ja kaasusta ja 11% metalleista, 6% jalostamattomista ruokatuotteista, 3% puutavarasta, sellusta ja paperista ja 4% oli jalokiviä ja jalometalleja kuin kulta. Eli yli 82% viennistä oli sen raaka-aineita
Ja näitä valmiit tuotteet, jotka itse asiassa siellä on sotateknologian, niin olivat vain tämmöinen 8% niistä kokonaisviennistä. Eli jos tätä katsotaan, niin jos lisätään vielä, että vuonna 2017 siis Venäjälle tuotiin 10-kertainen määrä erilaisia laitteita ja koneosia suhteessa siihen, että paljonko Venäjä vei itse näitä laitteita ja koneosia. Eli jos tätä Venäjän vientituotteita ruvetaan katsomaan, niin viime perusteella voi niin sanoa, että niin tämä Venäjän tämmöinen niin vientituotteet, me muistetaan enemmän niin tämmöisen keskinkertaisesti teollista alikehitetty maan tämmöisiä niin vientituotteita, eli raaka-aineita ja alhaisen tuotteita. Eli sen puolesta niin tämä ei muistaa tämmöisen kehittyneen ympäristön alharilla olevan valtion, joka talousrakenteita. No, myöskin, että Venäjän asema maailman finanssijärjestelmässä on vähän heidän argumenttinsa vuonna 2019. Eli maailman pankkijärjestelmässä venäläisistä pankista vain yksi on tämän sadan suurimman joukossa, ja se on siellä 66, eli tämä Sberbank on tämä Venäjän valtiopankki. Eli se on voisi sillä tavalla sanoa, että tuolla maailman niin finanssijärjestelmässä, niin pankkijärjestelmässä Venäjän voima ei ole mikään mykistävä. Ja vaikka Venäjältä viedäänkin paljon pääomaa maailmalle, niin on merkittävä osuus sitä erilaisista kertyvää veroparatiiseihin tällaisiin niin argumentoita. Eli vaikka Venäjältä lähtee pääomaa, niin se enemmän kertyy erilaisille pankkitileille veroparatiiseihin näihin, että se ei ole minkään tämmöistä pääomien vientiä sinne tarkoitus on, mikä niitä ympäristöä pitäisi viedä niitä. No, jos reaalisella omaisuudella mitataan ulkomailla, niin jos katsotaan semmoisia kansainvälisiä firmoja, jotka omistavat ulkomailla omaisuutta, niin yhdenkään venäläisen firman, niin kun sanan yrityksen joukossa ei ole yhtäkään venäläistä yritystä, joka niin omistaisi merittäviä pääomia niin ulkomailla. Ja kaikkien venäläisten yritysten omistavat ulkomaalaiset omistukset ovat vähemmän kuin kahden suurimman kansainvälisen yrityksen ulkomailla omistavat pääomat. Ja jos sinne katsoo, että venäläisten osuus maailman reaalia finanssivaaroista on varsin vähän, eli 0,7% on finanssivaaroista on venäläisten vaaroita. Ja jos vertaa, että Yhdysvallalla on 31% ja Kiinalla 16,4%. Eli finanssipääoman viemisen suhteen Venäjä on näiden määritelmien mukaan hyvin vähäpätöinen toimija. No, sitten Deis. Ja nämä on ehkä kaikki kyseenalaisemmat, sanotaanko niin tämän Ukrainan sodan jälkimaissa. Että vaikka Venäjällä onkin suuret asevoimat ja se on maailman toisen suurin aseiden viejä ja kauppaaja, niin tämä argumentoi tämä artikkeli, että, että vaikka Venäjällä on suuret asevoimat, niin ne eivät kuitenkaan vaikka ne heijastavat sitä viitä kohtaa, eli tämmöistä globaalin dominanssia ja tämmöisen niin kuin, kykyä ja kapasiteettia, niin ne eivät niin tee sitä imperialistista, koska ne tekevät sitä maasta kuin vaikeasti painostettavan. Eli se on vaikeasti kukistettavan, että tässä on tämmöinen aspekti, mutta sitten ne perustelee sitä, että miksi nämä Venäjän valtavat asevoimat eivät ole imperialistiset asevoimat, niin ensinnäkin, että se argumentoista, että Venäjä perii nämä asevoimansa, ei ole tehnyt itse niitä. No, tästä voi olla monta mieltä, että eikä perittyä omasta voi käyttää. Niin, mutta tulee vaan mieleen, että vaikka Venäjä, että ei mikään Neuvostoliiton kokoinen on, niin on se kuitenkin totta, että se on aika niin kuin pinavaa tai iso valtio, jolla on paljon rajaa, että kyllähän siinä mielessä on sen perusteltukin on väite, että isompi maa tarvitsee isomman niin kuin puolustuksen. Ja pinta-ala nähdään Venäjän asevoimat ei ole mikään edes hirveän iso. Onko se totta, että niillä on noi asetuotanto on Venäjällä niin kuin valtion hallussa? On. Ja USA se on sitten taas näiden yksityisten yritysten, että jotkut sanoo, että se tuottaa erilaisen dynamiikan tähän tarpeeseen myydä näitä aseita. Meni niin Venäjältä, mutta täytyy muistaa, että se valtion hallussa, niin on valtion yritysten hallussa. Ja näitä muista valtion yritys tekee
tuottajaa, että ei pieni kuin hämääntyä sen suhteen, että eikö kapitalistisessa valtiossa valtion yritys voisi. Niin mutta ehkä se menee enemmän niin, että se kuitenkin se valtion johto hallitsee niitä, eikä toisin. Niin no tossa voi sitä voi miettiä, että hallitsiko meidän poliittinen johtomme vaikka Fortum-kaupoissa tätä sitä kontrollia. Ehkä olisi hyvä hallitsi. Niin, ehkä oli, mutta se... No. Kuteli jos kysyn, mitkä kaksi tukikohtaa Venäjällä on? Venäjällä on yksi tukikohta Syyriassa ja toinen tukikohta on täällä. Missä se toinen tukikohta oikein oli? Mä en muista se toista tukikohta, missä se oikein oli, mutta Syyria on se, eikä sen tartuisin tukikohta on toinen yksikö. No, sitten voi olla sanottu, että Venäjä on ainoa neuvostomaa, jota imperialistinen valtablokki uhkaa hyökkäyksellä ja USA käyttää 10 kertaa enemmän määrärahoja aseisiin. Ja sitten se on myöskin perustunut sille, että vaikka Venäjä onkin niin maailman toisen suuri aseenviejä, niin Yhdysvalto on kuitenkin isompi. Mutta tämä on vähän tämmöinen niin perustelu sillä, että toinen imperialisti on isompi, niin se on vähän se on pikkasen heikkotasoinen perustelu just sille, että niin, joku ei ole imperialisti, niin tuolla on. No sitten on tämmöisiä, mitkä on todella haasteellisia, eli Venäjän interventit Jugoslaviassa, Georgiassa, Ukrainassa ja Syyriassa eivät pyrkineet ottamaan haltuun luonnonvaroja tai vaurautta. Ja tämä on hyvin kyseenalainen väite, ainakin tämä Ukrainan invasion jälkeen. Ja Venäjän interventit ovat olleet hyvin pienimuotoisia, ja tämäkin on hyvin kyseenalainen väite tämä Ukrainan sodan jälkeen. No, Venäjä ei ole organisoinut vallankamppauksia, kuten imperialistit yleensä tekijät. No, tämä saattaa pitää tuossa. En ole aika nähnyt tässä, mutta ihan nyt. Ja sen Georgian sodassa Venäjä puolusti ossetteja osan tukemia georgialaisia vastaan. No, joo. Ja Syyriassa Venäjä esti lännen organisoiman vallanvaihdoksen, mutta toki pitää paikkansa. Kyllä. No. Sitten on Ukrainan sota, ja tässä täytyy muistaa, tässä puhutaan tästä, niin enimmäkseen tämä raportti, tämä oli vuonna 2019 tehty, niin nämä argumentit piti sisällään tämän Krimin miehityksen ja nämä, mutta ne eivät tätä nykyistä konfliktia. Eli Ukrainan sota oli seurasta Venäjän vastaista USAn organisoista vallankaappauksesta, vaikka Venäjä liittikin Krimin itsensä demokraattisen kansanäänestyksen myötä ja tukee Itä-Ukrainan kansannousua. Ei se ole osoittanut kiinnostaa Itä-Ukrainan alueiden haalimiseen. No, tästä voi olla monta mieltä nyt jälleen kerran. Venäjä ei ole hyökännyt millekään aikomuksena vaihtaa tämän maan hallintoa, kuten Usa-Britannia ja Ranska on tehnyt. Ja tämä on myöskin hyvin nyt kyseenalainen, koska Venäjä ihan tietysti suoraan, että enemmän tai vähemmän, että Kiovan valta pitäisi vaihtua. Eli Venäjä käyttää mittavia asevoimia itsensä puolustamiseen eikä imperialistisen vallotukseen ja painostamiseen. Eikä Venäjän asevoimat ovat niin tavallaan tämmöiset nöyrät pyytettävät puolustus, jota ei käytä imperialismia, oli argumentti 2019. No. Sieltä hyökkäystä ajattelua vähän niin ja näin. Niin. Eli tiivistys, niin perustelua Venäjän imperialismia vastaan esitetään, että Venäjän asema maailman taloudellisessa järjestössä on liian heikko verrattuna ensisijaisiin imperialistisiin valtioihin, jotta se kyllä toteuttamaan se kohdan 4, jos muistetaan aikaisemmin ne luokitelmat, tässä hyvin enää taaksepäin. Mutta Venäjän pääomien vienti ei rakenteeltaan vastaa kehittyneen imperialistisen vaiheen kapitalistin maan rakennetta. Venäjän tuotantojärjestelmä ja tuotot ovat takapajuisia ja lähinnä raaka-aineita. Näin ollen se ei täytä imperialistisen maan kriteerejä. 3. Venäjän finanssipääoma on maailman mittakaavassa vähäinen, jos sitä verrataan kehittyneempiin talouksiin. Näin ollen Venäjä ei täytä kohtaa 2. Vaikka Venäjän asevoimat ovatkin suuret, ei Venäjä käytä niitä asevoimia imperialistisesti, vaan puolustaa omaa aluettaan. Näin ollen Venäjä ei täyttäisi kohtaa 5. Kaikesta tästä seuraa se, että Venäjä ei ole imperialistinen valtio, vaan pikemminkin kapitalistinen puolikehittynyt maa, joka ei kuitenkaan ole läntisten imperialistivaltojen suorassa kontrollissa, minkä johdosta se on meidän imperialistien jatkuvan hyökkäyksen kohteena. No, niin kuin mä sanoin, että tässä neljännen kohdan kaikki perustelut oli on muuttunut hyvin ongelmallisesti
tänne jälkeen. Eli tota, Venäjän asevoimien tekemien operaation toiminta oli jo ennen Ukrainan sotaa mahdollista tulkita jossain määrin imperialistiseksi omia, niin omia aluepiirien varmistamiseksi. Ja se koko puolustuksellisuus on niin pitkälti riippuvainen siitä, että onko valmis ottamaan vastaan nämä Venäjän perustelut sitä, että mitä niin länsi on niin tekemässä ja mitä niin se puuhaa. Että se, niin tota, se vähän riippuu siitä, että voiko määritellä mikä on puolustuksellista ja mikä ei. Elikkä, niin tota... No, se kyllä, ehkä tässä on se suuri kysymys, että pystyykö, niin, pystyykö näkemään niin, niin puolustuksellisen niin, niin valotussodan niin, olevan mahdollinen. Mutta jos sille linjalle lähdetään, niin sitä voi ruveta perustelemaan Yhdysvaltain ennakoivia hyökkäyksiä vaikkapa Irakiin ja kaikkea tällaista vastaavaa, jos on määrin päin, itse lähtisi tuolle reitille ja hirveän kenkyvästi. Mutta nämä ensimmäinen, toinen ja kolmas perustelu, jotka perustuu näihin talousjuttuihin, niin ne on luonteeltaan vakavammin otettavia tämmöisiä niin, tota, niin, perusteluja, että niitä voitiin vähän. Niin, siitä mä olin just sanomassa, että tota, ei tota, Venäjä varmaan, niin kuin, kyllähän tietysti niin kuin länsi uhkaa sen aluettakin, mutta siis kyllähän se niin kuin, taloudellista vaikutuspiiriään tuossa ja vaikutusvaltaansa suojelee. Kyllä. Että se tekee siitä niin kuin, tota, imperialista. Nimenomaan. Tähän me päästään vielä myöhemmin tuossa. Että jos keskityttäisiin pelkästään talouden kokoon, rakenteeseen ja Venäjän aseman globaalissa taloudessa, niin voitaisiin kenties hyväksyä argumentti sille, että Venäjä on liian heikko ollakseen imperialistinen valtio. Mutta valitettavasti tämä ei ole mitenkään pätevä tulkinta niin monestakaan syystä. Elikkä jos kielletään nykyisen Venäjän imperialistus Leninin teorioihin nojaten Venäjän taloudellisen kehittymättömyyden, niin päädytään hyvin outoon niin lopputulokseen. Elikkä tämä nimittäin tarkoittaa sitä, että semmoista valtiot kuten keisarillinen Japani, Ottomaanien imperiumi, Itävalta, Unkari, keisarikunta, Italia ja Venäjän keisarikunta eivät olisi olleet imperialistisia valtioita. Niillä kaikilla nyt oli, jos lasketaan niin tämä Venäjän imperialistisuuden kiistäjien niin argumentti, niin niillä kaikilla oli niin tämmöiset niin kehittymättömät taloudet, jotka olivat selvästi heikommat kuin Saksalla, Britannialla, Ranskalla ja USAlla ja muilla. Niin näin taloudellisella survalla niin tavallaan, että se niin, eli tässä joudutaan sellaisen outon tilanteeseen, että niin, ne valtiot, joita Venäjän polsevikit kommunistit niin 1900-luvun alkupuolella pitivät selvästi imperialistisia, niin ne eivät olisi imperialistisia, jos niin, tota, mennään tällainen tota, taloudellisella pohdinnalla. Eli jos katsotaan vaikkapa tästä Leninin imperialismin kapitalismin korkeampana asteena, niin siinä painettiinkin niitä lukuja, niin silloin Iso-Britannian osuus maailman arvopapereiden omaisuudesta oli 23,6%, USA 22%, Ranska 18,3% ja Saksa 15,8%. Ja sitten Venäjällä oli 5,1%, Itävalta-Unkarilla 4%, Italia 2,3%, Japani 2% suurin piirtein. Eli niin, ja maailmassa oli silloin vähemmän arvopapereiden omaisuudesta, mutta se kuitenkin niin, että varsinkin näistä niin kuin Japani ja Venäjä, niin ne täyttäisi hyvin huonosti heikosti tämän niin kuin kehittyneen talouden rakenteen tässä niin, jota, niin imperialismiteorian valossa. No, tästä niin kuin taloudesta kehittymättömästä huolimatta oli aivan selkeä, että Lenin ja muut aikakauden kommunistit, kuten vaikka kun Pelakun pitivät näitä valtioita imperialistina. Pitäisikö meidät lähtee sitten liikenteestä, että Lenin ei ymmärtänyt omaa teoriansa niin tavallaan laskeessaan nämä Venäjän ja Japanin tämän imperialistisen suurvaltojen joukkoon. Kyllä mun mielestä ihan selvä, että Japani niin kuin, tota, turvasi alueellista koskemuutta niin kuin, tuolla Mantsuriassa. Kyllä. se oli hyvin vahvasti uhattuna. Kyllä. Nämä rakensivat jotain soutuveneet koko ajan niin kuin, hyökätäkseen Japani. Hyvin selkeästi. No, totta kai sitä marxilaisella teoreetikolla oli täysi niin tietoa esimerkiksi Venäjän taloudellisesta heikkoudesta. Mutta he ei kuitenkaan niin ryhtynyt tarkastelemaan asiaa niin puhtaasti vaan sen pohjalta, että minkälainen se taloudellinen rakenteellinen muoto oli. Eikä muitakin kriteerejä päätyä imperialistien joukkoon oli olemassa. Eli tuossa on taas erilaisia kommentteja näistä aikakauden
mielestä vaikka tuossa mä en nyt lailla, mutta vaikka painetta, niin jos pistetään niin Leinin niin kommentti Italiasta, niin mikä oli syy sotaan? Italian rahakirjastojen ja kapitalistien ahneus, jotka tarvitsevat uusia markkinoita ja uusia saavutuksia italialaiselle imperialismille. Saksa, Itävallan ja Unkarin vallankumouksellisten on käytettävä uuden liittouman olemassaoloa kiihdyttäkseen kamppailua saksalaisen itävaltalaisen tai imperialismia vastaan. Vuosisadan viimeinen kolmas oli uuteen imperialismin kaltainen johtava siirtymäaikaa. Monopolioikeutta ei nauti yhden vaan useampien, hyvin harvojen suurvaltojen finanssipääoma. Se monopoliasema, joka Japanissa ja Venäjällä on sotilasvoimaa, on tavattavan laaja alueeseen tai siihen nähden, että ne voivat erikoisen mukavasti rosvata muukalaisia Kiinaa ja niin edelleen. Osaksi täydentää ja osaksi korvaa nykyisen uusimman finanssipääoman monopolia. Eli hänen mukaansa tämmöinen, jos sulla on valtava alue ja iso armeija, jolla sä pystyt ryöväämään, niin sä voit niin tavallaan paikata sitä niin omaa taloudellista heikkoutta. Eli perinteinen marxilainen määritelmä imperialistiselle valtiolle ei koskaan perustunut yhteenmääräiseen, kuten talouden kokoon. Pikemmin se perustui tämän valtion talouden poliittisten ja sotilaisten seikkojen kokonaisuuden arviointiin. No, tästä voi miettiä, kuinka järkevää on laajata tämmöistä niin ketään trotskilaista yhtään missä olosuhteessa, mutta niin tämä nyt saattaisi olla semmoinen jonkinlainen hyvä määritelmä tästä, niin mikä on imperialistinen valtio. Imperialistinen valtio on kapitalistinen valtio, jonka monopolit ja valtiokorostot omat aseman maailman valtajärjestelmässä, missä ne ensisijaisesti ja ennen kaikkea dominoivat muita valtioita ja kansakuntia. Tämän seurauksena saavat lisäarvoa, voittoja ja muita taloudellisia, poliittisia ja tai sotilaallisia etuja tällaista suhteista, jotka perustuvat alikehitysyritysten suhteeseen ja suoraan riistämiseen. Ja tästä lausun paikkanpitävyydestä pystyy kiistelemään, eli voi esimerkiksi väitellä siitä, että ootko nämä monopoliit, niin onko ne imperialistisen valtion, vai onko tämä valtio näiden monopoliin työkalut, kumpi näistä niin tavallaan todellisuudessa niin tavallaan petää peliä, mutta no, me pelkästään tarkastelemalla Venäjän niin laajaa sotilaista ja sen mukana tulevaa poliittista voimaa, esimerkiksi YK:n turvallisuusneuvostossa sekä Venäjän sotilaallisia toimia ympäri maailmaa sekä laajaa osuutta globaalista asekaupasta voi luoda melko pätevän argumentin Venäjän imperialistisuudesta. Ei minkäänlaista niin dynaamisena kapitalistisena ykköstaloutena, mutta eräänlaisena brutaalina ja köyhän miehen versiona kyllä. Sitten mun tulee mieleen kans toi 2000-luvun lopun niin sanottu kaasusota. Mm. Sehän niin kuin kanssa, ja sitten kun siellä oli tämä 2013, kun siellä oli tämä Janukovytš, jota länsi väittää Venäjän mieliseksi, mutta se ei ainakaan silloin ollut. Nykyisin niin saattaa olla, koska se miettii niin kuin omia valta-asemiaan, mutta siis just se, niin kuin, se argumentti, että Ukraina on sekä läntisen että Venäjän imperialismin taistelutanner, niin se niin kuin, pätee pelkästään sen suhteen, niin kuin, että mitä niin kuin ehtoja esimerkiksi Euroopan unioni asetti Ukrainalle niin kuin siihen, että se olisi otettu mukaan, tai mikä sinne tuli tämä sopimus, jonka siihen on puhuttu chattiin allekirjoittanut, tämä eräänlainen vapaakauppasopimus, tai tämmöinen joku yhteistyö- ja assosiaatiosopimus, mä en muista sen tarkkaan idea, mutta sehän niin kuin, että se olisi käytännössä kytkenyt Ukrainan ihan täysin niin kuin läntisiin markkinoihin ilman minkälaista siirtymätukea, kun taas sitten Venäjän tämä kaasuase ja sitten haluaa saada sen tähän Eurasian unioniin. Niin kyllä. Se jää usein näissä uudissa analyysissä kyllä. Mutta tässä on tietysti se, että jos nyt tässä lähdetään liikenteeseen, niin sitten meidän voi vielä tarkastella vähän lisää niin tavallaan sitä Venäjän talouden rakenteita. Niin me tässä talouden rakenteesta löytää vielä itse asiassa löytää ympäristöisiä rakenteita sen Venäjän talouden sisäpuolta, mitä ei yleensä tuomioiden osa, kun puhutaan Venäjän heikkoudesta. Elikkä niin jos niin muistan sen, että niin kotimaiset monopolit dominoivat Venäjän taloutta, eli Venäjän talousjärjestelmä ei ole mitenkään niin läntisten imperiumien monopolien niin kontrolloimana. Elikkä on niin joutava esittää Venäjän olevan läntisen imperiumin
niinku tavallaan alikehittävän satikan edes alisteinen niinku länsiselle imperialismille. Tää niin, vain niinku 6,4% Venäjälle investoinnista pääomasta on ulkomaista ja venäläisen pääoma osuus on 86,3% ja se 7,3% oli yhteistä pääomaa. Tää oli tässä niinku tää oli 2021 tasolla nämä, ja mikä osuus nyt on, kun niin mä mietin, että varmaan niinku Venäjän sisällä ei niin kuin pääse dominoimaan, mutta eikö sitten maailmantaloudessa varmaan vähän eri? Kyllä. No, niin sanottu, Venäjä ei ole maailmantaloudessa mikään massa, mutta se ei muuta sitä tosiseikkaa, että sama päätä niin myöskin Venäjän pankkijärjestelmässä, eli vain 13,4% Venäjän rahapääomasta on niin ulkomaalaisissa pankeissa, eli esimerkiksi se, että ei Venäjän talous ole mitenkään läntisten toimintojen hanskassa. Ja sitten muistatte, että Venäjän velkaantumisaste on 18% bruttokansantuotosta, siinä missä se Suomessa lähentelee kohti 100 ja tällainen. Niin tuli tuosta mieleen, että voisiko ehkä sanoa niin, että Venäjässä siellä maailmantaloudessakaan niin kuin läntisen tai muun pääoman niin kuin, alisteinen, mutta se ei pääse itse hallitsemaan sitä. Niin. No, kuitenkin voisi sanoa, että voisin sanoa, että niin kuin mä tässä olen sanonut, että Venäjän talous on vankasti Venäjän omien monopolien käsissä. Eli ja sen täytyy muistaa, että jos maan talous ostovoima korjataan, niin se on kuitenkin se, mitä talouden toiminta tapahtuu Venäjän sisäpuolella. Se on maailman kuudenneksi suurin talous, oli 2021. Eli ei se mikään kääpiö ole tässä maailman mittapuussa. Ja voi niin sanoakin, että se, niin Venäjä vähän niin seisoo niin tuollaan tällä omillaan tällä läntisen imperialismin keskellä, ja tästä voi päätellä, että tämä on Venäjän nähdä yhtenä suurena, no se on imperialistinen lähdys, joka ei ole läntisen imperialismin tässä, mutta tavallaan sanotaan, että se on yhtä kaikki se on imperialistinen. No, sitten täytyy muistaa se, että Venäjällä on hyvin laaja oma taloudellinen nautinta-alue. Eli Venäjän talossa ei ole mitenkään niin tuossa perifeerillä, sen merkitys raaka-aineen ja varsinkin energian myyjänä on niin merkittävä, että se kykenee päätöksellä vaikuttamaan koko maailman talousjärjestelmän toimii. Niin kuin olen huomautin tässä tänne yhteydessä. Sitten täytyy muistaa, että mikä rutiina sillä käypä sen taustalla koko ajan. Omalla lähijoilla on poissukkeemme alueet, jotka ovat lipulleet lännen taloudellisen valtapiiriin. Jos Venäjä on pitkään ollut sotilainen, poliittinen ja taloudellinen valta, niin ei Venäjä ole niin omilla lähipiirillä mikään puoliperifeerinen valta. Se on suurin taloudellinen ja sotilainen ja poliittinen voima niillä omilla lähinurkillansa. Eikö venäläinen pääoma esimerkiksi dominoi Uzbekistania ja Valko-Venäjä yli 50% osuudella pääomista? Ja jos puhumattakaan niin vaikka Ukrainasta, Irakista, Donetskista tai Luhanskista, tai näistä Georgiasta, Irtoista, Etelä-Ossista ja Abhasista. Joskin Armenian niin pääomasijoituksesta 35% on venäläistä ja välillisesti myös muualla Euroopassa. Eli venäläisten osuus, tai se on jännittävä vaikka Kazakstanissa, niin venäläisten osuus virallisesta sijoituksesta on 2%, mutta salaperäisesti hollantilaisten osuus on 40%. Ja hirveän monen venäläisillä oligarkeilla näillä on tämmöinen kääntötili, tämä Hollannin kautta ollut tänne Kazakstanin suuntaan. Eli venäläiset yritykset on kyllä pystynyt pitämään niin oma asemansa näissä, näissä niin tavallaan sillä omalla niin nautinta-alueellaan. Vertaan arvioidaan, ei hirveän hyvin länttä vastaan on pärjännyt, mutta kiinalaiset yritykset on niin kyllä onnistunut hiputtautumaan myös sinne Venäjän valtapiiriin. No sitten täytyy vielä ottaa yksi tärkeä niin imperialismin resurssi, eli kun puhutaan imperialismin hyväksikäytöstä, niin on muistettava, että halpatyövoiman ja varsinkin siirtotyövoiman käyttäminen on olennainen osa tätä riistoa, koska siinä, tavallaan käytetään toisen valtion työvoimaa ja loppuisessa imperialismissa on kysymys toinen maiden työvoiman käyttämisestä. Ja on laskettu, että Venäjällä olisi töissä 13-15 miljoonaa siirtotyöläistä näistä Itä-Euroopasta, Keski-Aasiasta ja näistä muista kehittyneistä talouksista siinä ympärillä. Mitäs onko siellä Venäjällä vähän niin kuin monissa Euroopan maissa ja lännessä sitten, niin vähän tämmöistä niin kuin kahdet työväenmarkkinat, tyyli kaukaa sellaisen maksaa vähemmän. Joo, totta kai.
luontaisesti se on tämä halpatyövoima perustuva homma. Ja niin, jos niin laskee sitä, niin, niin tuo 13-15 miljoonaa siirtotyöläistä niin tekee Venäjästä maailman toisen suurimman siirtotyövoiman käyttäjä. Eli se jää Yhdysvalloille, alle Yhdysvallat käyttää niin 30 miljoonaa siirtotyöläistä. Ja Saudi-Arabialla on 13 miljoonaa, eli Venäjä on siinä niin kuin, se on kakkonen tai kolmonen, todennäköisesti kakkonen. Mä mietin vaan, että jos toi on niin kuin, tavallaan sellaisen imperialistisen taloudellisen toiminnan tunnusmerkki, niin Suomessahan ollaan sote-alalla.